Seela, tänään on sinun juhlapäiväsi, rippijuhlapäivä. Se on sinulle tärkeä, mutta niin myös meille muille. Kerroit, että parasta riparilla oli se, kun sait paljon uusia kavereita. Mutta kerroit myös siitä, että sait sieltä uusia ajatuksia ja näkökulmia muun muassa uskon asioihin. Muistatkin varmaan riparin lopun ikäsi. Muistathan myös sen, että minä, mamma, rakastan sinua ja toivon, että uskot aina itseesi. Sillä sinä olet vahva ja uskalias ja olet myös pohtinut arvojasi aika pitkään. Yksi esimerkki pohdinnoistasi oli se, kun kerroit miettineesi ja kiinnittäneesi huomiota siihen, kuinka paljon nettiselailu TikTokkeineen kaikkineen vie aikaa. Seela, sinulla on kykyjä ja taipumusta ihan mihin vain, mitä ikinä haluatkaan saavuttaa. Joskus eteen voi kuitenkin tulla päiviä, jolloin mikään ei tunnu miltään ja kaikki tuntuu menevän pieleen. Muista silloin, että et silloinkaan ole yksin. Myös minä olen aina tukenasi. Seela, en millään keksi tarpeeksi sanoja kertoakseni, kuinka ylpeä olen sinusta, erityisesti tänään. Tänään on sinun päiväsi loistaa. Rakkaudella, mamma.